Hei, meillä on tuossa pari perkussiovervettä. Jos te haluatte tulla soittaa meidän kanssa tänne lavalle, niin tulkaa vaan. Vielä löytyy. Mennä mukaan. Elikkä hyvää päivää ihmiset ja mä oon joutunut olemaan Los Angelesissa kautta Berliinissä aika pitkä aikaa, mutta tää on oikeeta rockmusiikkia. Tää bändi mikä täällä soittaa niin on oikeeta musiikkia. Ei bändillä. Yeah heille! Sitten mennään puhumaan siitä, mistä kaikki tykkää, niin vittu rahasta. Dollar Spine.